Joo, elikkä moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video on semmonen ihan vaan rento jutteluvideo ja käydään iltareissulla Prismassa ja katsotaan mitä tämmöset köyhät pojat sieltä ostaa. Ja jutellaan myös vähän siitä, että mitä nämä videot sitten tulevaisuudessa pitää sisällään ja minkälaista kontenttia tulossa. Joo, elikkä siis meidän tulevilla videoilla meidän on tarkoitus kuvailla meidän mopoja ja mopoilua. Ja sitten kun jäät alkaa sulamaan ja kesä alkaa olemaan tuloillaan, niin tarkoitus olisi kuvailla tänne kalastusvideoita. Ja sitten niin kuvailla vähän kaikkea tämän tyyppisiä aiheita ja kaikkea muutakin. Saa ehdottaa ideoita ja eiköhän sillä mennä. Mutta nyt mennään Prismaan. Mennään. Ja nyt ollaan saavuttu Prismalle. Ja semmonen juttu, että tässä tää ABC, niin tässä tulee varmaan aika monta kertaa tankattua ensi kesänä bensat mopoa. Ja sillai. Mutta nyt mennään katsomaan, mitä meille lähtis mukaan tuolta Prismasta. Joo, elikkäs nyt tosiaan ollaan saavuttu tänne Prismaan. Ja mitä hajuu, mitä täältä sais mukaan, kun mulla on tilillä varmaan niinku 20 senttiä käteisenä. Ei hirveästi enempää. Matilla vissiin on jotakin, mutta se ei mua lohdota yhtään. Mutta... Ei oo hirveästi mullakaan. Ehkä sillä saa jotain. En osaa oikein sanoa. Joo, katsotaan mitä täältä lähtee. Joskus vielä tollaista Pleikka 5, ehkä Pleikka 5 Slim. Et se niinku tavallaan normi Pleikka 5 Slim, niin se voisi olla ihan meta. Sitten siellä hakkaa NRiä ja vähän pelejä siihen niin laittaa näyttöä omaan huoneeseen, niin se voisi olla meta. Ei tosiaan niinku näette, niin ei kyllä näillä tämänhetkisen pankkitilisaldolla, niin ei kyllä Tosta voi vaan unelmoida. tosta voi tällä hetkellä ainakin tosiaan vaan unelmoida. Ja sitten on kaikkea muutakin, jotakin hyvää ohjaintakin olisi kiva saada, mutta ei nyt herranjumala mihinkään riitä. Me ollaan vielä Prismassa. Prisma on varmaan joku halvin kauppa tai jotain, en tiedä, jotakin sellaista puhutaan, mutta juu, ei meidän pankkitileillä, ehkä joskus kuitenkin. Ja tosiaan Matille lähti matkaan tollasia halppis jaffakeksejä, eikö no joo? Se oli halppis jaffakeksejä, 2 tommoista riviä. Niin se paketillinen maksaako se euro 15, eikö se ollut? Joo. Euro 15, että aika halpaa. Mulle lähti ihan kinkkujuusto croissantti 79 senttiä, kun mä oon yrittänyt syödä vähän halvemmin. Nyt on vielä kävelyhimaa ja silleen. Joo, elikkä kiitos tosiaan kun katsoitte tän meidän Prismassa käyntivideo. Tosi lyhyen tosiaan, mutta ei se haittaa. Ja tosiaan jatkos on tulos mopoista. Jäiden sulattua, tulos kalastusta ja niin edespäin. Mut ei siinä. Seuraava video. Moro!